Jännän väristä, kun vesi on kohu. Ja pumpulia. Vaikka joku kerta, kun tulee iltanäytös, niin Se on parempi. Se on hieno. No minä oon tottunut, että minä en välillä muualle vaan, kun minä oon nähnyt tein 100 vuotta. Monta kertaa tulla katsomaan, mutta se on aina vaan jäänyt. Ja ollut itse pitkään töissäkin. Sitten kun alkaa olla ne iltanäytöksiä, niin tuu sit katsomaan ja kuvaamaan, niin se on hieno. Se on hieno. Valojen kanssa ja... No nimenomaan mä katsoin, että tuossa on ihan kunnon spotit. Mun äiti on Joutsuun syntynyt. Se on muuttunut vaan joskus ompelukoulun jälkeen niin Hangon ompelutehtaalle töihin. Oot se käynyt kävelemässä tuon lenkin, tuolta sun paviljonkin, niin siinä on hyvät näkymät ja... Kyllä mä nähnyt täältä päin sen jo toiset puolta. Niin, et siinkin on hyvät näkymät. Joo. Ja vettä. Joo, kun mä oon ennen harrastanut valokuvausta, mulla on ollut kunnonkin kamerat ollut silloin aikoinaan. Pitäis joskus hankin kunnon kameran vielä ja jatkaa harrastusta. Nyt ei tule tarina, nyt tulee tää musiikki, tää on ihan hyvä. No yhdessä vaiheessa tuli jotain heviä. Joo, se ei kyllä sovi tähän. Ei todellakaan. Yleensä tuli tarina vuoksi. Se tarina tuli, se et oo kuullutkaan sitä. Joo. Ja Oulustahan ne avaa nää portit, muistan sen. Oh joo. Tuli tuo järjestyksenvalvoja, niin mä ensin äsken kysyä, että onko se vielä Oulussa, niin muistaaks se Oulussa, niin siellä nää noita portteja auki. No, siinä on vaan hirveä massa tuossa vedessäkin. Sitten on tuolla alhaalla ollut joskus, aina joka paikassa ollut, niin väliin kanootilla joku on vetänyt. Ai samperi. Tuolla alhaalla, niin se on vissiin siellä käynyt, se on kesäteatteri. Joo, mä käyn siellä. Niin siinä viimeisessä pyörityssä, niin meillä on kanootillakin joku. Sitä pitkin mä oon kävellyt, kun mä koiran kanssa tehnyt lenkkiä tuon Remun kanssa aika paljon. No niin, eiks tää juuri?